Tampereen OMT-keskuksesta fysioterapeutit Halonen Nuuttila äänessä jälleen. Jatketaan tällä polviteemalla, mitä meillä on joissakin edellisissä videossa jo ollut. Ja tällä kertaa olisi kyseessä tämmöinen ACL, eli eturistiside, joka on yleensä semmoinen aika tyypillinen vamma monasti tällaisissa urheilulajeissa, jos polveen tapahtuu rajuu kiertoa, vääntöä ja tämmöistä ulkoista voimaa. Ja miksei ihan normi marjamettässä ja tuolla liukastuessa liukkaalla niin saattaa tapahtua semmoinen eturistisiteen repeämä. Ja eturistiside on täällä polvinevelen sisällä oleva tiukka kudos, joka estää tätä sääriluuta liukumasta tänne eteenpäin. Ja se on tämän polven tukevuuden ja stabiliteetin kannalta aika tärkeä rakenne. Ja yleensä jos siellä tapahtuu tämmöinen eturistiside vamma, niin se on aika kivulias ja hyvin usein tänne tulee niin sanottu veripolvi, eli sinne tulee ihan siis polven sisäinen vamma ja alkaa tulla väriä ihan tänne pintaan ja polvi on, voi sanoa, erittäin kivulias. Ja tyypillinen testi, mitä tässä nyt käytetään, on tämmöinen vetolaatikkotesti, eli tällaisella sääriluun vedolla tutkaillaan täällä, että mitä tällä nivelessä tapahtuu. Ja terveessä nivelessä, missä eturistiside on ehjä, niin täällä ei paljon tätä liikettä pitäisi olla. Ja sitten tietysti jos täällä alkaa olla sitä veripolvea ja kipua ja vaikuttaa kaikki nämä testit, mitä nyt erilaisia tehdään polvelle, niin sitten sieltä tietysti se kuvantaminen, magneettikuva kertoo sitten sen, mitä siellä polvessa on tapahtunut. Ja useimmiten tällainen eturistisiden vamma, jos se on jollakin nuorehkolla urheilijalla tai liikuntaa harrastavalla, niin se nyt vaatii sen, että se rekonstruoidaan, eli sinne tehdään ortopedinen toimenpide ja se side korjataan. Mutta joissakin tapauksissa sitten varsinkin myöhäisemmällä iällä, niin se korjaaminen ei ole ihan välttämätöntä, vaan päästään tämmöisellä tiukalla treenillä, konservatiivisella hoidolla hyvin tuloksiin. Ja se vaatii sen, että sinne otetaan sitten oikein semmoinen treeniohjelma, ja sitten siinä tietysti on lihassuojajännitystä, eri kudosjännityksiä, laukastaan ne sieltä pois, ja aletaan kuntouttaa tätä polvea kokonaisuudessaan. Eli sinne on sellaisia koordinaatiohallintaharjoitteita plus lihasvoimaa plus näitä käsittelyjä. Ja sitten tukitoimet, käytetään erilaisia tiukkoja teippauksia tai sitten ihan tämmöisiä orttooseja, polvitukia ynnä muuta. Ja niillä myös monasti saadaan tämä polvi varsin hyvään kuntoon. Vaikka siellä on sellainen löysyys lainausmerkeissä, niin tällaisella ohjatulla harjoittelulla ja näillä tukitoimenpiteillä niin saadaan se polvi toimimaan ilman operaatioa. Mutta joissakin tapauksissa sitten se operaatio on ihan välttämätön. Varsinkin jos siinä on sellainen joku urheilulaji tai pallopeli tai joku vastaava, jota haluaa harrastaa, niin silloin se on melkein pakko operoida. Mutta jos tämmöinen ongelma on, niin ennen leikkausta, leikkauksen jälkeen, niin tervetuloa. Tehdään treeniohjelma ja harjoitusohjelma ja saadaan se polvi taas pelikuntoon.